Muotkatunturin erämaa. Suksetahkio ja teltta. Kaikki mukana mitä tarvitsee. Päätimme lähteä elämään viikoksi tuntureille. Edessä olisi vaihtelevia säätiloja. Myrskyäkin oli luvattu. Hetkeksi erämaan armoilla. Lähdettiin Sulaojalta painamaan kohti Muotkatunturi erämaan tuntureita, jotka näkyy ehkä tuolla taustalla jossain. Vähän alkoi kuumottaa, kun Sulaoja oli nimensä mukaisesti sula. Ne pitäisi mennä semmoisen Karikasjoen yli, niin ei oo kyllä mitään kumisaappaita. No, pitää katsoa. Toivottavasti päästään se yli. Tuleeko vaan kääntyminen takas ja pitää mennä jonnekin muualle. Hop hop. Jaksaa. Hyvä. Tämmönen metsä tai tunturikoivikko. Luulisin, että maaliskuun alussa niin suksi uppoisi syvää, mutta mitä vielä? Täällä on hankikanto. Tai ainakin semmoinen, että ei uppoa kuin muutama sentin. Mutta on kyllä vähän karun näköisiä nämä puut täällä. No, vähän erilaista taas. Onko sun mielestä kevyttä? Yllättävän paljon parempaa kuin osas ajatella. Aika nopeasti me ollaan edetty. Kyllä. Löysin tämmösen hyvä laskulinja. Joko tästä on mennyt. Taitaa olla saara. Joo, Muotkatunturin erämaa. Ihan kunnon erämaassa. Täällä ei ole varmasti ketään. Nyt lasetellaan kohti sitä joen uomaa. Ja määrittelee meidän kohtalon. Vähän jännittää. Onko se jäässä sula vai jotain siltä väliltä. No, mutta siinä näkyy kivetkin pohjassa, että mennään varovasti. Oi ei. Päästäänkö ylös?
Kyllä se tässä ylämäkeen rempuissa alkoi sit upottaakin. Joutuu laittaa vähän painoa enemmän, niin menikin vähän rankemmaksi taas. Pikkasen helpompi suunnistaa, kun ei oo ihan pimeitä. Ja nyt mä lyön täällä syvässä. Tää on vähän vaihtelevaa tää kanta täällä. Sainkohissa uppoo tänne syvälle ja ylämäiseen. Ja ylämäissäkin pääsee siis suurimman osan kannan kanssa. Ja sitten kun ei täällä olisi kova pakkanen, täällä on siis pari astetta vaan oikein mukavaa. Sä teit äsken jotain mittauksia. Mitäs ne oli? Et paljon täällä on lunta. Paljon täällä on? Ei juuri paljonkaan. Meneekö se? Siinä oli toinen kerros. Eli paljon tää on 50 senttiä. Joo. Sieltä UKK:ssa oli vähän laiskaa tamppaamista, niin upottiin itse läpi. Niin kokeiltiin tämmöistä uutta tyyliä, että jos laittaa vähän enemmän forseen, niin saadaanko metsästuksillakin semmonen pitävä pohja sinne teltalle. No niin, katsotaan mitä me syödään. Täällä on vähän tämmösiä nuudeleita, mutta ne on kaikki lounasruokia. Sitten mustapapumolle on yksi vaihtoehto. Täällä on tämmöinen kassispaella, mutta se on ehkä vähän kevyt. Tää oli nokkeja ja täällä on pyörykkäateria, mutta ei me sitä heti tuhlata. Ei sitä ekana paljon. Valkosipuliperunoita ja härkistä. No, syödäänkö sitä valkosipuliperunaa härkistä? Keittiön setappi valmis. Liesi asetettu siihen keittiön keskiöön. Ja mitäs tää ruoanlaitto tälleen? Se repes. No repes, mutta ei se haittaa, kun me käytetään sitä. Sitten kun on keitetty, niin mä paistan, niin jotta siihen saa sitä semmoista paistopintaa. Ja... No nyt on aikamoinen gourmet keittiö täällä kyllä todella. erämaassa. No keitetty ja paistettu, niin kuin tupla hyvä. Kauas kesti tehdä 2 litraa vettä. Liian kauan. Sieltä on vähän lunta tupaan. Joo. Teltassa pitää aina olla vähän tarkkana, että ei sillä mitiksi. Ei tuu niin korkeata liekkiä, että palaa teltta. Huomenta. Hyvää huomenta. Ei tää nyt ihan herätä vasta, kun on jo puurot valmiina. Oli kyllä tosi hyvät yöunet. Nukkui 10 tuntia. 10 tuntia.
Mitäs sieltä tuli röyhy vai? Joo, no kun 10 tuntia ja suunnilleen heräilemättä yhtään ja oikein hyvin. Myös tämmöstä kevyttä lumisadetta luvannut käytännössä koko päiväksi. Näkyvyyskin ihan ok sillä, että maisemia ei näy, mutta eteen sen näkee kuitenkin. Kylläpä se nyt yhtäkkiä kirkastui. Ihan vartissa, niin täällä on tämmönen kunnon auringonpaisto. Maisemakin muuttuu. Näkyy hienosti noin tunturit tuolla. Kyllä nyt kelpaa. Saara, mitkä on fiilikset? Äsken oli vähän kurjat fiilikset ilmeisesti. Nyt aika moisti. Nyt on hyvä. Vaikuttaa tosi paljon toi sääfiilikseen. Nyt on ihan super olla. Ihan huikeeta. Huhhuh. Melkein sanoisin, että tässä on aika hieno lounaspaikka. Tässä on ruokaterve. Löytyykö niitä? Meidän kesäinen neiti. Purkki ei aukea. Purkki ei aukea. Ei voi syödä. Voi. Sitten ei voi syödä. Mä voin yrittää jossain. Mulla on varmaan paremmat hanskat. Vähän jäälläkin ruokaa. Toimii. Tää on niin upea paikka, että
päätettiinkin, että jos jäädään tähän yöksi, jätetään tähän ahkiot ja käydään tekemään pieni päiväretki tonne noin. Varmaan tonne tunturin päälle ja katsellaan siitä maisemia. Kiivettiin tänne Spakkasuaivin. Huipulle ihailee vähän maisemia. Mikäs oli meidän lopputulema Saartasta? Et muotkaa hienompi kuin Norja. Kyllä Norjaa päin, niin enemmän tommoista metsäistä. Tämähän toi Suomea vielä, toi mitä me nähdään. En tiedä, sitten tuo pilvi Seinämän jälkeen nouseeko semmoset pystysuorat vaan vuoret siellä. Ahkeot on edelleen siinä, mihin jätettiin. Hiljennettiin toi nyt ruokailuajaksi. Pari ruokarauhan. Kyllä. Tässä tulee tällainen paella. Siinä on sahramia ja semmoista tulista savupaprikaa mausteena. Ja sitten joukosta löytyy kesäkurpitsoja, tomaatteja, kikherneitä, paprikaa. Ja sitten tuli oliiveja ja valkosipulia. No niin, näyttää kyllä ihan tajuttoman hyvältä. On kyllä. Oikein tuoksuu toi sahrami mun sijaraimiin sieltä. Siellä vielä leivät tulee. Mitäs me tänään tehdään? No en mä tiedä. Tää on ollut tämmönen fiilistelyreissu. Niin tässä on muuttunut suunnitelma vähän niinku lennosta parikin otteeseen. Mutta ei kai siinä. Mikä on tää kartan taittelukin oma hommansa. No niin. Tuolla noin ja siitä varmaan mennään tosta solasta läpi ja sitten tuorautsi tuvalle ja sitten ajateltiin jättää ahkeet siihen ja käydä vähän kiipeilemässä tänne pöökisuksella ja katsoa täältä maisemmin. Sun sauva jää. No joo, sait. Me on täällä Riekon metsästys käynnissä. Saarella on tykki valmiina, että heti kun lähtee, niin saadaan kuva saaliiksi, mutta ne on aina askeleen edellä ja ne näkyy tuolla kauempana vaan, kun ne lähtee lentoon meitä karkuun. Mitä luulet saadaan? Onko meillä minkälaiset mahdollisuudet tähän? Pidän epätodennäköisenä, mutta on positiivista, jos jotain saa. On sulla ainakin kunnon tykki siihen. Mutta ne on vikkeliä eläimiä ja ei ole välineistäkin. Tarkennus ei yhtä vikkelä kuin tällaista hurjaa luontoepisodia täällä todistetaan. Niitä voi olla missä vaan täällä varuillaan. Siinä on vähän isompaa lumilippaa ja vyöräriskipaikkaa. Pysytään kaukana sieltä. Mennään tosta läpi.
jäätiin ilman saalista tossa Riekon videokuva metsästyksessä, niin vaihdettiin metsästyslajiin ja nyt aletaan metsästää täältä Stuoroatsin aitiotupa. Siellä jossain pohjalla se on ja varmaan kohta tulee näkyviin. Se olikin eri kohdassa se mökki, kun siinä kartassa oli semmonen mökin kuva ja sit mä menin vaan, että joo se on siinä, mut sit lähti sellainen punainen viiva ja se olikin vähän eri paikassa. Onneksi ei ihan pohjalle ehditty laskea ja se on hyvä tämmönen lounasjumppa. Ja vaikka nälkä oli, niin kohta vielä enemmän ja kyllä maistuu hyvältä sitten. Se alkaa muistuttaa, sanonko mitä. En sano. Hop. Astuin suksen päälle. On ihan vähän erilaista tää tuntureilla ja me umpihangessa eteneminen. Siellä se vaimo menee. Yllättävän hyvin. Yllättävän hyvin ja vaikka tunturisuksilla meet, on tää aika upottavaa välillä ainakin. Mut joo, tommonen punainen viiva, joka osoittaa sen mökin oikean paikan, niin 1/50 000 kartalla, niin semmonen lyhytkin viiva saattaa olla 100 metriä. Me saatiin tupan näkyviin. Jotain saalista tälle päivälle. Milloin täällä on viimeksi ollut joku? No, 22.–23. helmikuuta, mutta sitä aikaisemmin niin 17–19 lokakuuta. 4 kuukautta siihen taukoon. Mun lempi päivitys oli, että pysähdyimme oluelle. Milloin se oli? Se oli 24. syyskuuta. Klassinen. Mites meidän lounaalle kävi? No, riisinuudelit ja mannasnuudelit on luottonuudeleita. Ne ei myös syönyt, mut sit mentiin kauppaan ja riisinuudelit oli loppu. Sitten mä ostin jotain luomutäysjyvä nuudeleita. Ja sitten ne myös sööntikin. Oli hauska, kun äsken kuului sisään vähän jotain ääniä ja sitten pohdittiin, että tuleekohan joku, että ei nyt Sale, kukaan voi tänne tulla. Et tuvassa ollut tähän mennessä niinku yksi ihminen ennen meitä koko talvena, et eikä nyt saman päivän ketään muita tänne tulisi. Sitten pamahtaa 4 tsekkiläistä sisään. Silleen, mitkä on todennäköisyydet, mutta ei se mitään, ihan hauska nähdä jotain muitakin ihmisiä välillä. En ehkä kuvitellut näkeväni täällä. Sitten puuhommi. On tossa pikkusen lunta lapioitavana. Mua Vyötäiselle asti ja jos haluaa päästä tonne vessaan, niin tässä on vielä vain 10 metriä matkaa sinne. Pitää vähän lapioida. Aamu valkeni hieman kirkkaampana kuin aikaisemmin, niin lähdettiin kiipeä tuohon lähimmälle tunturille tuohon Stuoroatsin eteläpuolelle. Ja siitä pitäisi olla hienot maisemat sinne kanyoniin. Mitäs täällä on? Tosi hienot maisemat. Tämmönen aurinko, pitää aloittaa kyllä aurinko täällä.
Oi vitsi kun on nättiä. Lähdettiin nousee tätä metsää pitkin sinne tänne pohjoisrinteelle. Tässä ne tsekkiläinen joukko tuli tästä alas sieltä samaisesta suunnasta ja sanoi, että ne löysi tämmösen suht loivan linjan, niin yritellään tässä seurailla sitä. Alkaa toi lumipyry lisääntyy. On muutama tunti etuajassa ja saa nähdä, jos tuolla tunturissa ei näe mitään, niin pitää varmaan kääntyä takaisin. Mennään jotain alavimpia maita, missä näkee etäänsä, että ei saa turvallista. Mutta tässä on niiden jäljet, niin katsotaan kuinka pitkälle voidaan niitä seuraa. Noustiin nyt tänne ylös tunturiin ja laitettiin kompassisuunta. Pidetään tää sama korkeuskäärä koko ajan ja niin kauan kun näkee ainakin muutama metri suksenpäiden edessä olevaa lunta, niin se on turvallista. Tää on aika hassun näköistä. Mennä tällaisessa vaaleudessa. Sää ei ainakaan ole parantunut, menee vähän huonompaan suuntaan koko ajan. Kyllä. Käytiin tossa silloin. Nyt me ollaan tässä. Mennään niinku tonne ja... Ja hyvin mennään kuitenkin. Jep. Voisi olla paljon kylmempi. Kyllä. Ja enemmän tuulta. Ja huonompi näkyvyys joo. Niin, sekin. Hyvin näyttää pysyvää vaikka. No ei tässä nyt mikään superkova tuuli, mutta ihan kohtalainen kuitenkin. No tsekkiläiset sanoi, että
Tänään tuulee joku kilometri tunnissa, 40 kilsaa tunnissa ja puuskat voi olla 60 kilsaa tunnissa, mutta mitäköhän se tekee? 40 kilsaa tunnissa on joku reilu 10 metriä sekunnissa ja 60 ja sitten 15, vajaa 20 metriä sekunnissa. Ei nyt ainakaan vielä niin kovin tuulia ollut, mutta jotain varmaan 10 metriä sekunnissa ehkä. Tai on tässä nyt ehkä enemmänkin kyllä. Että lunta liepeille, niin ei tuu lunta tupaa. Mennään ulos, ei kyllä mitään asiaa tällä kelillä. Niin. Sen takia on tämmönen talviteltta. No se absidi arvon arvaamattomaan tai oikeastaan arvon arvattuun, koska tää on ihan tiedossa oleva ominaisuus. Ja mitäs tänään on? Kasvispörköitä. Juhlaruokaa. Myrskyn kunniaksi. No niin, tulee herneproteiinipullia. Pyörykkä päivää, ilon päivää. Se on musta jännä, että täällä vaan pystyy olemaan näin mukavasti keskellä tunturia. Että vaikka tuolla ulkona on tuollainen pyry ja tuuli ja kaikki, niin silti niinku pystyy olemaan täällä. Niin se on tosi hassua. Mut aika makea tunne. On niinku rankan päivän jälkeinen. Tänään on ehkä henkisesti rankempaa kuin tommosessa tuiskussa suunnistaminen, kun ei näe yhtään sitä edessä olevaa maata. Siksi se oli aika hidasta, ei silleen, että se rankkaa fyysisesti, vaan pitää mennä vaan varovasti eteenpäin, ettei yhtäkkiä putoa johonkin. Et pitää tarkkailla sitä maata siinä edessä. Aina mennä vähän ahkeat lumeen. En muista jättäneeni niitä tommoseen kinoksen alle kyllä. Se on tehnyt vielä tällaisen vallin meidän teltan ympärillä. Vähän testailen, että on riittävästi pitoa tuolla. Toi lumisade just loppu. Et se enää vaan pöllyttää tätä olemassa olevaa lunta täällä. Se kasasi jonkun tommosen kunnon lumibanaanin tohon meidän teltan toiselle puolelle. Saa just kun tommonen aiheuttaa turbulenssiin, niin sit sen taakse kerääntyy lunta. Se on vähän kääntynyt ton tuulen suuntaan. Se tuli silloin kun me pystytettiin tuolta ja nyt se tulee tuolta vähän vinosti, mut onneksi ei nyt sentään ihan 90 astetta. Ja nyt takas sisään. Näpit tässä jäät.
Mennään kattoo vähän mitä tuolla ulkona on. Ainakin tuuli on laantunut ja aurinkokin nousemassa täältä. Täällä on meidän ahkiot. Vähän vielä enemmän peittynyt kuin viimeksi tullut tämmönen kunnon lumivalli. Kaivoin Saaralle tämmösen vessan, mutta sekin on mennyt. Ylein tuulisuoja, mutta sekin on näköjään mennyt vähän niinku osittain lumenpeittoon ainakin. On kyllä hienon näköistä tossa kun aurinko nousee ja vielä tää sumu hälvenee, niin tulee muuten pikkasen komea aamu. Miten ne ahkiot oikein, jos on kova tuuli, niin miten ne karkaa? Joo, ei ne karkaa, kun siinä on 0,5 metriä lunta päällä. Taitaa olla aika hienoissa mestoissa. Huhhuh. Tässä alkaa näkyy koko tää Storaatsi kokonaisuudessaan tuolla. Tuolla on se niinku läntinen pääty. Toi kaukaisin nyppylä tuolla, niin siellä oltiin eilen siellä huipulla. Sitten Ruskovaelluksella tultiin tästä alas ja jatkettiin tonne toiseen päätyyn, joka on tällaista suora. Hui, nyt menee aika kova. Ai. Vähän olkapäähän sattui äsken. Mutta ei mä usko, että mikään on murtunut ainakaan. Toivottavasti ei sijoitaakaan. Ei, kyllä sitä pystyy käyttämään nyt. Ne oli kyllä vähän tyhmästi tehty. Se näytti paljon loivemmalta määltä. Sitten ei näillä oikein pysty jarruttaa. Sitten mä yritin kääntää loivemmalta. Sitten kutsing! Kaaduin nenälle. Niin toi vasen käsi jäi vähän sinne alle. Se tuntui, että siellä jokin naksahti, mutta nyt se on suht kivuta. Tai ihan vähän vaan juiliin, niin ei oo kyllä murtunut eikä siinä varmaan mitään sellaista isompaakaan oo. Mut joo, ei ihan tyhmä homma kyllä.
siinä on mennyt? Aikamoinen monsteri. Ihan kunnon joku susi tai leijona tai... Jonkun näköinen nimetön kammi. Tai on täällä varmaan nimi, mutta me ei tiedetä. Ihan komia. Pitäis käydä kurkkaamassa ihan sisällä, että minkä näköinen se on sieltä. Ilmeisesti tällainen tsekkiläiset oli neristää. En tiedä miten tähän mahtuu nukkumaan 4, mutta aika vieressä on saanut olla näissä. Vuoronvaihto. Saara on kyllä painanut kärjestä taas jo hetken aikaa. Missä me ollaan? Jossakin tässä. Minne me ollaan menossa? Tonne. Toiselle puolelle. On tässä vielä matkaa. On tässä vielä matkaa ja huhu. Oli kyllä aivan tajuton revontuli show viime iltana. Ja me mietittiin mennä nukkumaan, koska 11, kun se vaan... En ole koskaan nähnyt tommosia revontulia ennen, että se oli kyllä se niin koko taivaan täydeltä sitten ihan pään päällä. Me ollaan tietenkin niin pohjoisessa. Niin. Ja sitten oli tosi nopeat semmosia liehuvia, heiluvia. Ja sitten ensimmäistä kertaa näin semmoista liilaa siinä ihan paljain silminkin sillä, että ihan uskomaton. Niin että mitä vitsi. Ja sitten se oli hauska. Tuli vaan niinku tiskaa noita ruokatermoksia tähän ulos. Sitten mä näin tuolla niinku tuolla noi taivaan kaarassa semmosen haaleen pienen revontulin. Mä sanoin Saaralle, että no, että on täällä jotain revontulia. Mä kävelin tähän näin. Sitten mä käännyin tonne ja sitten siitä oli koko silleen fum. Ja ihan taivaan täydeltä. Et onneksi käännyin myös kattoo tonne ylöspäin. Tultiin just varmaan silloin kun ne alkoi ja sitten se oli kunnon tykitystä vaan ja se parani vaan loppuun kohtaan. Sitten ne yhtäkkiä hävisi. Vai mitä Saara sanoo revontulista?
oli kyllä tosi upeat. Siis just se, että se näkyi se, varsinkin se liila tosi kirkkaasti. Ja sitten ne oli monessa kerroksessa tuolla suoraan ylhäällä. Joo, ja sitten mä harjoittelin sitä videoa ekaa kertaa, niin saa nähdä mitä niistä tuli. Ei saatu ainakaan niitä tosi hienot liiloja ja jotain, mutta... Viimeisenä päivänä hiihtelimme sumuisissa maisemissa takaisin kohti Sulaojaa. Viikko erämaassa opetti lisää talvitelttailun rutiineja. Pulkasta tuli uusi koti, jota olisi mielellään vetänyt perässään pidempäänkin.